olin tosi huonossa kunnossa fyysisesti ja henkisesti sit loppupeleistä, että siinä sit tapahtui vähän kaikenlaista, meni työpaikat alta ja muuta. Ja sairaalassa tuli sitten maattua ja ihmeteltyä ja muutaman kerran taas tippakin tulla lissiin, että olikohan tää nyt tässä, että ikä on se 30 ja jalat ei toimi enää. Että joo, kova paikka. Joo, se oli kova, tosi kova paikka. Okei, morjesta vaan kaikki YouTuben katsojat. Aloitellaan tässä kuvaamaan uutta sarjaa, eli tehdään Malisen Jarkosta juukkis. Ei vaan mä saavun tänne Malisen torppaan Hankasalmen Kallioahoon. Ja ollaan Jarkon kanssa reenituttuja punttisalilta ja melkein naapurin poikia. Asun tuossa kilometrin parin päässä, mutta en ole ennen täällä legendaarisessa Malisen torpassa käynyt. Malisen Jarkko on tuhannen tilanteen mies. Mä en voi sanoa. Mitä aina kuulee sun juttuja, lukee Instasta tai kuulee salilla, niin sulla on aika legendaarisia juttuja, että milloin hajoaa polvi tai milloin nilkka ja milloin mummot käy kimppuun kassajonossa. Noita voisi moni luulla, että tämä jätkä värittää näitä tarinoita, mutta kyllä sitä aika moni tuntuu pitää paikkansa. Kyllä ne pitää paikkansa. Tässä on sattuneen tapahtunut vähän vaikka mitään. Ohjelmasarjan nimi on Sohvaperunasta voimamieheksi. Niin minkälaista se sohvaperuna elämä oli? Että oliko se kaljaa, makkaraa ja poliisia pakoon vai mikä meini? Käytännössä sitä se oli, että töistä tulit kotiin ja sohvalle jääkaapin kautta yleensä makaamaan ja siinä se sitten menikin loppupäivä ja viikonloput sitten tuli latkittua tätä olutta enemmän kuin lakin sallii ja sitten tuli tehtyä välillä vähän kaikkea typerää, että olin tosi huonossa kunnossa fyysisesti ja henkisesti sitten loppupeleistä, että siinä sitten tapahtui vähän kaikenlaista, meni työpaikat alta ja muuta. Mä oon joskus vuosia sitten käynyt kuntosalilla puoli vuotta vähän pyörimässä, mutta se ei silloin siihen elämäntilanteeseen ollut se mun juttu. Joo. Elikkä mieluummin tuli sitten riekuttua viikonloput milloin missäkin. Ja yleensä se oli se ollut siinä mukana todella vahvasti. Sä oot nyt, minkä ikäinen sä oot nyt? 34, 35 vuotta täytynyt kesäkuussa. Suomen vittuinen. Eli reeniura on vielä pitkästi edessä, jos siltä tuntuu. No joo, kyllä. Että esimerkiksi tuolla nyt maailman huipulla tässä vahvamieskisoissa kilpailee semmoinen kuin Mark Fredericks, taitaa olla, olisiko 51-vuotias tällä hetkellä. Joo. Ja pystyy ottaa ihan lajivoittojakin vielä siellä isojen miesten seassa. Tai iso mies se on itsekin, mutta että tietysti se, että olisi voinut aloittaa 10 vuotta sitten, niin olisi vähän toinen tilanne ehkä nyt. Että sama homma, sama juttu, mutta ei ole liian myöhäistä aloittaa. Ei missään nimessä. Sillä mitä itse miettii, että nyt kun on muutaman vuoden käynyt puntilla ja vertaa sitä siihen, mitä kävi joskus 18-ikäisenä, niin tässä on jotain järkeä tässä Oulussa. Se oli silloin 18-ikäisenä, niin se oli musta ekoilua, hirveä painot ja riehumista. Eli käytännössä sama, mitä me tehdään nyt.
suunnilleen näin. Ei vaan tota, mutta sitten siinä on niinku enemmän tolkkua, mitä ikää tullut. Ja sitten mitä pystyy hyödyntämään tota tietoa, mitä on netti täynnä. Esimerkiksi podareiden voimamiesten YouTube-kanavat, kaikki nämä näin, kun ne neuvoo, miten tehdään, niin niistä pystyy ottamaan itselleen jotain juttuja ja tietää, mitä ei kannata tehdä ja mitä kannattaa tehdä. Kaikki ruokailut ja tällaiset näin. Niin, ootko hyödyntänyt näitä? Oon joo. Mä itse asiassa varmaan tuossa myöhemmin siitä puhutaankin, mutta mä loukkaan noin tuossa 4 vuotta pyöreästi sitten aika pahasti. Ja tota, mä olin muutamia viikkoja ihan käytännössä jalaton, että mulla ei pelannut jalat juuri ollenkaan, että ei kantanut enää niinku omaa painoa ja sitten kävelin sairaalassa tukien kanssa ja muuta. Ja sen jälkeen sitten rupesin itse asiassa YouTubesta kattelin kehorakennusvideoita ensin ja, ja tota, siitä vähän niinku syttyi se homma sitten lopun viimein tähän voimailuun. No joo, taikka siis alun perin ei ollut tarkoitus lähteä edes voimailuun, koska mä olin tosiaan niin huonossa kunnossa, että lääkärit sanoi, että mä en pysty tekemään edes niin kuin normaali ihmisen työtä enää ikinä. Okei. Oliko se joku tapaturma vai? No joo, mulla on ollut oikeastaan koko aikuisiän selän kanssa vähän ongelmia, mutta sitten lähdin yksi kesäinen päivä moottoripyörä reissulle ja se päättyi hyvin nopeasti. En tainnut päästä kuin 4 kilometriä. Henkilöauto kääntyi linja-autopysäkiltä eteen ja junttasi siihen kupeeseen ja tuli moottoripyörä vielä sitten niskaan. No se oli sitten semmoista kipuilua pitkän aikaa sen jälkeen ja kipupiikkiä vaan hakemaan. Ja sitten painoa oli kertynyt, taisi olla varmaan 140-150 siihen aikaan ja ei ollut niinku lihaskuntoa minkäänlaista. Mm. Että se oli pelkkää valkoista. Se oli ihan pelkkää valkoista. Mentiin se vuosi loppuun siinä sitten kipujen kanssa ja sitten mä uuden vuoden aattona liukastuin terassilauotuksella. Yllättäen. Tästä mä sanoin tästä tuhanteen tilanteen miehestä, että aina se on... Ei niinku kaatunut enkä mitään, mutta semmoinen terävä nykäisy tuli tonne ja se vei sitten käytännössä jalat alta saman tien. Ja mä sinne 2 viikkoa kituutin kotosalla ja sitten yksi kaunis aamu lähin nouseen sängystä ylös ja se viislasi niin pahasti, että tuli kuseet housuun. Ja tota, se toistui vielä sitten saman päivän aikana kertaalleen uudestaan ja sitten ajattelin, että no ei saatana nyt ole lähettävä varmaan sairaalaan, että nyt ei ole kaikki kunnossa. Ja lähdin sitten omalla autolla ajelemaan kohti sairaalaa ja puolessa välissä talvi liukkaat, niin vähän lähti autolapasesta ja peräällä penkkaa ja tota, niin se oli niinku sit viimeinen niitti, että sit rupes tuntua, että nyt ei enää jalat kannan ollenkaan ja että rupes se tuska heki valuu ja mä pääsen sit sairaalaan, niin löytyhän ne 6 kipupiikkiä tänne ronka-alueelle eikä mitään tota, niin vaikutusta ja siitä sitten osastolle ja magneettikuviin, niin selvisi, että 4 väliä on tuhoutunut käytännössä täysin ja selkävi on ratkennut 2 kohtaa. Osa lääkäristä oli sitä mieltä, että ruvetaan puukottaa, mutta mä olin sitten jo itse vähän sitä mieltä, että ei välttämättä, koska mahdollista on se kuntouttamalla saada se suht hyvään kuntoon, että sen kanssa nyt toimeen tulee. Ja tuota, niin, no ei siinä mitään, sairaalassa tuli sitten maattua ja ihmeteltyä. Ja muutaman kerran taas tippakin tulla linssiin, että oli vähän tää tässä, että ikä on se 30 ja jalat ei toimi enää. Että joo, kova paikka. Joo, se oli kova, tosi kova paikka. No sitten ruvettiin kuntouttaa, siinä meni ensimmäinen vuosi käytännössä 5 päivänä viikossa. Kävi erilaisia jumppia suorittamassa, allasjumppaa, fysioterapiaa, akupunktioa. No Jyväskylässä? Joo, Jyväskylässä. Hirveätä apua ei ollut mistään. Että mä taisin ensimmäisen 10 viikon aikana niin altas varoikkua käsillä siitä reunasta. No sitten mä rupesin sen
Allasympärin kanssa puhumaan. Selvisi, että meillä on tavallaan yhteisiä tuttuja jonkun verran, että voimailun puolelta ja sitten seuras kanssa kovin innokkaasti kehorakennusta, niin ruvettiin siinä sitten vitsillä heittämään, että pitäisikö herrata, jos vaan joskus pääsee siihen kuntoon, että pystyy puntilla käymään. Joo, mulla seuraava kysymys olisi ollutkin, että mistä kipinä syntyy, että nyt tarvitsisi jotain tehdä, mutta sen jo osittain vastasitkin tähän. Joo, eli no sieltä se lähti sitten. Mä tosiaan sain kuntoutettua sen selän siihen kuntoon, että mä pystyin sen kanssa suht normaalia elämään. Tietysti kivut oli joka päivä sitten ja vahvat lääkkeet oli päällä koko ajan. Ja eli tästä on nyt aikaa nelisen vuotta vai? Joo, suurin piirtein nelisen vuotta. En nyt ihan tarkalleen muista. Eli kuntosali harjoituksesta alkoi nyt sellainen Jyväskylässä vai täällä Hankasalmalla? Täällä Hankasalmalla. Joo, okei. Okay, sitten se puraski silleen, että mä oikeastaan asuin, koska olin sairaslomalla, niin ensimmäisen puoli vuotta reenasin 2 kertaa päivässä ja 6 päivänä viikossa. Ja yksi reeni saattoi kestää jopa 3 tuntia. No siis sehän oli vaan sitä, että mä aamulla heräsin 6 aikoihin suoraan salille. Tein reeni, tulin kotiin ja nukuin. Heräsin, söi. Ootin, että ilta tulee, että pääsen uudestaan reenille. Ja sitten reenin jälkeen ilta palaa naamariin ja nukkumaan. Sama rumpa uudestaan. Sama rumpa koko ajan. Mä aloitin saliharrastuksen, mulla oli 117 kiloa. Tällä hetkellä aamupaino on siinä 130 jaakoilla. Tähän tähän vähän tullut tätä läsääkin, mutta on siinä varmaan vähän muutakin. Jopa. On siinä varmaan vähän muutakin, joo. Mutta tää on nyt semmonen, kyllä mulla niinku maksimipaino. Okay. Mikä on, että tästä ei. Mulla oli tarkoitus yhdessä vaiheessa, että mä olisin nostanut sen tuonne 140, mutta rupeaa olemaan nyt jo niin tukala olo, että ei ole mitään järkeä. Ja siksi toiseksi näillä voimatasoilla on ihan turha painaa näin paljon, että monessa liikkeessä siitä painosta on haittaakin. Ja kun lähit puuntelee, niin mitä oli penkki, maastaveto, kyykky, tukki tai jotain muita liikkeitä, niin muistatko silloin ihan alkuun, että mitä oli vaikka legendaarinen penkki? Vai no teit sä penkkiä? Mä hyvin vähän teen penkkiä tälläkään hetkellä, mutta niin. Nousiko 100 kiloa? Ei, mä taisin, mulla taisi 60 kiloa rinnallekaan kerrokaan. Joo, jos en ihan väärin muista, niin 60 kiloa mä olin vielä yksin salilla, silloin jäin sinne jumittamaan, mutta onneksi sieltä nyt helposti pääsee painin kanssa pois, mutta sä et vieläkään penkkiä ihan hirveesti. Eikä mulla ole kovin häävi tuo penkki tällä hetkelläkään. Että se 160 on niinku nyt mikä ykkönen. On. Niin. Okay. No eihän se huono. No ei se sinänsä huono ole, mutta se on vähän meillä tässä lajissa, että siitä ei oikein niinku hyötyä missään. Joo. Sillä sitä on jätetty vähän vähemmän, että kapeata penkkiä tulee tehtyä oikeastaan enemmän, koska sitten taas kun vahvat ojentajat on, niin punnerusliikkeessä on suuri etu siitä. Joo. Maastaveossa mä taisin ihan ensimmäisen kerran, mulla meni tosi pitkään, niin mä kiersin aina maastavetopaikan hyvin kaukaa. Ja mä en muista, olisiko ollut jopa peräti, että ensimmäisen kerran kun mä vein, mä olisiko se ollut, että 200 vei kalkertaa? Niin paljon? Joo, niin mä muistelin. Voi olla joku 180-200, mutta siinä se pyöri kuitenkin. Okay. Maastaveto on 280 on vetänyt lattiasta asti. Ja sitten pieneltä korokkeelta on vetänyt 300. Ja nyt tulevana viikonloppuna? Joo, tulevana viikonloppuna olisi tarkoitus kokeilla lattiasta irrottaa se 300. Ja jos se saadaan, jos se nousee sieltä ja se saadaan videolle, niin se liitetään, alkaa tästä kohtaa nyt. Joo, ja jos ei se nyt tulevana lauantaina nousi, niin tämän vuoden puolella se tulee kuitenkin nousemaan. Se on semmoinen maaginen? No se on se maaginen, joo. Sitten voi sanoa, että on vetänyt maasta, kun vetää sen 300. Mä oon aina pitänyt, että jos 200 saa, niin pääsee miesten kerhoon, niin mä tästä 300, niin se
supermiesten kerran. No joo, mutta tota, niin se on aika vähän vielä tuolla näissä piireissä. No joo, varmaan. Välillä tuntuu siltä, että pitäisi saada sitä rautaa lisää, mutta onneksi on näitä reenikavereita, mitkä vähän toppuuttelee sitten. Mä olisin varmaan rikkonut itteni todella pahasti tässä, varsinkin kun tuo selkähistoria on mikä on. Joo. Mitäs kyykky? Teet sä kyykky? Mä en ole oikeastaan kyykkyä tehnyt varmaan 10 kertaa enempää. Et Smithissä ei tule kyykkyä mitään? No siis semmosia kokeiluja on. Joo. Kokeiluja on tehnyt, mutta no, mä oon Smithissä kyykännyt 220 penkkiä vasten. Stoppikyykky? Niin, ykkösen ottanut, mutta sitten vapaalla tangolla siinä on jonkunlainen pelko. Pelko siinä hommassa mukana, että mitäs jos... Selkä, mikä sinä teet? No se on selkä käytännössä ja sitten polvet mulla on kanssa ollut pitkään semmoset, että ne ei, ei oikein pelaa niin kuin pitäis. No joo, tukki oli... Olisiko reilu vuosi sitten? Meillä taitaa tyhjä paino olla 50 kiloa sillä tukilla. Joo. Mulla oli vitosen limpu päässä, niin mä just sain sen punnerettua. Nyt mä oon 125 kiloa ottanut, niin kuin ihan punnertanut ylös. Ja eilen tosiaan 135 kiloa käyn sen rinnalle, mutta nyt on ollut pitkä tauko. Mä oon 2 kertaa loukannut ton selkäni tukkireenissä ja siihen tuli kammo siihen koko tukkiin taas. Joo, voin katsojallekin sanoa, että se on aika hurjan näköistä no, Jarkko ja tukki, että siinäkin tekisi mieleen mennä toppuun täällä, että hyvä mies lopeta ennen kuin joku paikka napsahtaa. Mutta kyllä jollakin me hulluraivolla sisulasen sieltä vääntää. Se tekniikka ei varmaan ole puhtaan eikä kauhean, se on aika hirveän näköistä, mutta tota, sisulla. Sisulla, joo. Siinä se. Sulla on treeni kaverina ja hyvänä kirittäjänä SM-kisojen finalisti, Veli-Matti Paasikaan. Joo, rikka Veli-Matti kilpailee. Ja siitä on varmaan, tai hänestä on varmaan iso apu. Ja kerropa niinku reenikaverin merkityksestä ja niinku kirittäjän mielessä. Ja, no siis, sä annat aina itsestäsi piirun verran enemmän kuin toinen, mikä tekee sinne vieressä, koska elo jää huonommaksi. Eli teillä on semmoista tervettä kilpailua. Joo, no kilpailua ja kilpailua, mutta tota... No vähän kuitenkin. Joo, on. Voi sanoa suoraan, että on siinä semmoistakin olemassa. Että tota... Tosiaan Veli-Matti kilpailee tällä hetkellä alle 105 kilosten sarjassa. Ja nyt oli tänä vuonna SM:ssä 6. Joo, pääsi finaaliin asti ihan. Vaikka oli selkätohjona jo ensimmäisen päivän, tai ekasta lajista lähtien oikeastaan. Vaivassa, niin se meni hyvin siihen nähden. Ja on kyllä kokoisekseen niin tosi kovat saavutukset lajin parissa. Aika jässikkä. On. Mullahan lähti tää koko voimailuhomma sit käyntiin silloin, että mä olin Veli-Mattia huoltamassa. Kattelin sitä porukkaa. On aivan jäätävän hyvä yhteishenki ja siellä ollaan niinku käytännössä veljekset keskenään, että kaikki kirittää toisiaan. Ja joo. Se tuli niin kuin siinä vaiheessa iski semmoinen, että ei hitto, että mä haluan mukaan tähän hommaan kanssa. Ja kun sitä voimaa rupesi vähän tarttumaan ja pystyttiin niin kuin lähteä reenaamaan oikeasti silleen, ainakin suht järkevästi. Eli huomasin, että voisi olla mahdollisuuksia jonkun lailla pärjätä itsekin tuolla. Tosin mä joudun kilpailemaan avoimessa sarjassa, mikä on käytännössä 105 oman tappiin asti, niin eihän sinne kärkeä ole niinku mahdollisuuksia vielä. Joo. Tähän kisahommaan ja kisailuun me palataan sitten tarkemmin tota seuraavassa jaksossa. Eli tämä jakso on tämmöinen esittelyjakso ja sitten mennään. Jarkko on kisannut tänä kesänä muutaman kerran, mutta tässä jaksossa ei siitä tämä enempää, että palataan siihen seuraavaan jaksoon niin ja siihenkin hyvin sitten tavaraa. Aivan. Mutta kerro, jatko vaan. Joo, ja sen verran haluan näistä reenikaverista yleensäkin sanoa, että mulla on
käynyt sen verran hyvä tuuri, että mulla on erittäin hyvänä ystävänä, tai tullut nyt tässä viimeisen puolentoista vuoden aikana useampikin hyvää ystävä parista, ja on esimerkiksi tuo Matilaisen Jesse. Sama on Tampereelta semmoinen kuin Sami Ahola. Nyt noussut ihan Suomen kärkeen tämän kesän aikana. Jouko Aholalle suku? On. On, okei. Okay. On, joo. Jesse ja Sami on, moni varmaan tietääkin, mutta ne on semmosia pikkupoikia, melkein 2 metriä pitkiä ja taitaa paino pyöriä siellä 150 ja 170 välissä. Kyllä. Niin on ollut todella suuri apu näistä. Hyvä. Tämä punttitreeni tapahtuu Hankasalmella ja sitten lajiharjoittelu tapahtuu missä? No, joo, eli lajiharjoittelu käydään Pieksenmäellä tekemässä. Siinä on semmoinen sali kuin Nobody. Ja siellä on käytännössä mahdollisuudet aivan kaikkiin lajitreeneihin. Sieltä löytyy kaikkia Konanin pyörät? Joo, Konanin pyörät, kivet, ihan kaikki mahdolliset. Okay. Tämä vaan voi olla merimiestelineet, farkkusalkkuja on useita eri painoisia ja eri mallisia, mikä on myös aika tärkeää, että niitä on. Koska kisoissa voi olla, jos sä tietynlaisella vaan harjoittelet, sitten onkin vaikka pitemmät salkut tai joo, niin se vaikuttaa heti siihen liikkumiseen niiden kanssa, ja siellä on renkaat ja ollaan saatu käydä vetämässä rekkaa, valjaat siellä ja on kyllä viimeisen päälle puitteet. Miten usein tulee käydä itse lajia reenaamassa? No tällä hetkellä niin pyritään käymään sillä joka toinen viikonloppu. Niin kuin käytännössä 2 kertaa kuussa nyt. Sitten tietysti taas kun kisakaus lähenee, niin sittenhän sitä ruvetaan tahkomaan enemmän. Kerropa sitten pikkusen tämän hetken reenistä täällä ihan Hankasalmella. Eli tällä hetkellä reenataan silleen, että aina 2 päivänä reeni, sitten on lepopäivä ja taas 2 on 1 off. Joo, kyllä, juuri näin. Ja nyt ollaan menty tässä jo hetki silleen, että me tehdään aina 1 raskas. Tai raskas ja raskas, mutta raskaampi pääliike ja sitten apuliikkeitä kyseiselle lihasryhmälle, mitä nyt treenataankaan. Niin. Joo. Lihasmassaa peruskuntoa. Joo. Ylläpitoa. Se on semmoista vähän sekaalasta touhua nyt. Eli onko tämä vähän niin kuin ootellaan tässä nyt vähän aikaa ja sitten lähdetään niin kevättä kohti. Tuossa olisi tarkoitus niin kuin varmaan joulukuun, tammikuun aikana ruveta pikkuhiljaa hilaamaan taas sitä voimatasoa ylöspäin. Tavoitteellisempaa. Joo, joo. Eli nyt on vähän niin kuin sellaista harrastelua täällä. Joo, okei. Ja mitä muuta mahtuu elämään kuin punttoon? Onko sulla muuta elämää? Tällä hetkellä mulla ei ole muuta elämää. Voi leikkisesti sanoa, että mä oon kokopäiväinen voimamies. Voimamies harrastelee. No joo. Pytäkö siis, sulla on? Joo, sieltä toki mahtuu elämää ja menee kyllä tällä hetkellä kaiken muun eilen. Että, eli mulla on tyttö täyttää 11 helmikuussa nyt. Ja se on, mä oon semmonen viikonloppuisä, niin sanottu. Että, ja aika paljon muutenkin sitten lomaisin tommosen, mä vietän tytön kanssa, että mutta niin kuin tällä hetkellä on työttömänä toistaiseksi ainakin. Joo. Ja tosiaan seuraavassa jaksossa sitten jutellaan viime kesän kisailuista. Jarkko kisas ekaa kertaa nyt viime kesän, jutellaan niistä ja kuvataan joku reeni ja katsotaan, jos tuo Aasikangas tulisi kuvin kovinkaan. Epäilen kyllä, että se voi olla hankala saada sen. Välttelee pelkää tonne. Se on vaan vähän semmoinen perusjuro. Niin jeps, kiitos. Kiitos.